Justus Street on miesten lyhytohjelmakilpailussa toisena lyhytohjelman jälkeen ja nyt on hänen vuoronsa esittää sitten vapaa-ohjelmansa. Eroa kärkipaikkaa pitävään Alexander Majoroviin on aika paljon, mutta Street ei ole hassumpiluistelija. Hänen repertuaristaan löytyy muun muassa kolmoisaksel, joka pitäisi tulla tähän heti ohjelman alkuun. Ja tuossa tuo kolmoisaksel kiertyy kyllä hyvin nuo kolme kierrosta, mutta sitten alastulo tulee terän takaosalle, jolloin on mahdotonta liukua taaksepäin. Eli tuo alastulo virhe. Ja sitten kolmoisflippi. Siinäkin täytyy sanoa pientä teknistä epäpuhtautta. Ilmalennon suunta ei ollut aivan oikea ja alastulokaarta on silloin vaikea hallita. Ja kolmoisluts taakse ulkokaarelta. Aivan samanlainen tuo alastulo. Hänen ponnistuksensa on hyvin hätäinen ja tuollainen napsahtava. Siitä puuttuu sellainen sitkeys, jota tässä nyt oli. Kolmoissalkko ja kaksi kaksoistulppia sisältävä kolmen hypyn yhdistelmä, joita ohjelmassa voi olla yksi, oli minusta sitten taas teknisesti parempi. Mutta piruetti ei pysy kyllä sitten taas paikallaan, joten pientä epätasaisuutta. Vaikka Justus Street pyrkii tuollaiseen tarinalliseen ilmaisuun tässä ohjelmassa, niin täytyy sanoa, että tuon hyppytekniikan heikkous pilaa sen suorastaan. Tuo vakuuttavuus kärsii. Ja epävarmuus jatkuu, kyllä se niin vain on, että mikäli tulkinnalliseen aspektiin halutaan mukaan, niin kyllä tuo tekniikka pitää ensin olla kunnossa. Ja tänään Streetin ohjelmassa näin ei ole. Ei ollut Justus Street parhaimmillaan
tänään PM-kilpailun vapaa-ohjelmassa. PM-kilpailussa kuitenkin aika mainio onnistuminen oli Sheffieldissä 20. ja siellä meno oli toisenlaista, mutta tänään tällainen päivä. Todella tärkeää, että tuo tasapaino on kohdallaan, kun hyppyjen ponnistuskaarilla liuutaan. Ja tänään minusta vaikutti siltä, että Streed ei löytänyt tuota lopullista tasapainoa liuussaan, kun hän ponnistukseen jo lähti. Hän lähti asennosta, joka ei ollut painopisteen päällä vakaa, ja siitä syystä tässä lähtee hyppy kieppumaan ilmassa, kuni sattuu, ja alastulo on sitten sen mukainen. Eli on todella tärkeää tuo, saada tuo rotaatio syntymään kiihtyvästi tasapainoisesta liuusta. Ja jos näin ei käy, niin hyppy kimmahtaa pyörimään aivan holtittomana. Ja alas ei voi sitten säätää sitä tuloansa, vaan se kaikki on fysiikan lakien mukaista, tuo ilmalentorata ja sieltä alastulo. Mutta sitten vahvuuksia tässä ohjelmassa oli. Eli juuri tuo ilmaisullisuus ja tarinan kerronta, ohjelman kokoon pano kaikki tavoin oli hyvää, jotka sitten nämä ominaisuudet piruettien heikkouden vuoksi taas jäivät näkymättä. Siinä velipoika Kalle valmennuspuuhissa mukana totta kai. Tällainen velisuhde heille 150,11. Nämä pisteet riittävät epävarmuudesta huolimatta kilpailun kärkeen tässä vaiheessa.